äiten luona poikkesi nopeasti. Otin sieltä tämmösen muun pullan. En tiedä mikä munkki pulla, mikä tarvitsi onko. Nappasin sitten vielä pari tällaistakin matkaan tässä. Syödään tuossa. Maistellaan VT:n kanssa tällaisia pätkiksi. Nyt me ollaan tänne ideaparkkiin suunnattu ja mitäs VT on mielessä muuten? Ei mitään muuta kuin ei kyllä kertaa heti kun automaalilla on poltettu. Joo, katsotaan mihin mennään ja täällä sitä ollaan. Nykyään vaan hoplopin päätys, että pääsee fanparkkiin. Joo, hoplopin tässä kahvio maksaa. Joo, tässä sitä eteenpäin mennään ja minkälaiset on tunnelmat? Hyvät tunnelmat. Kauvaa koitaan, että yksin mennä niin kuin viime kerralla tänne. Joo. Täällä ollaan. Näkyy sellaisia 6D-filmejä, sieltä voi laittaa vähän niin kuin lentokoneessa samalla tyyppisesti turvavyö kiinni ja sitten pääsee laite liikkuun ja katsotaan missä mennään. Täällä me ollaan ja hyvää helatorissa tämä oikein kaikille toivotetaan. Siinä on siellä kuin Lego-peli. Lego-peli on siinä ja Xbox 360 on siinä ja tässä on lätkä, lätkäpeli olisi tässä. Voisi pelata lätkää tässä. Lätkä! No. Pienet lätkät. Suomi. No. Kanada ja Suomi. Kanada. Kyllä lähtee vai mitä? Tää sai viimeksi vaan pinkin värisen tämmösen, nyt sai vihreä. Joo. Tämmönen rannekekin tuli. Mennäänkö noihin? Tossa olisi tollasia. Mennäänkö tommoseen? Noisi ihan rannettuja. Mennään tohon kahteen, missä mahtuu vaan kaksoneen, niin voisi niissäkin mennä. No ei siinä tarvii hallita mitään, voi sitä kysyä, että mennään vaan. Mennään sitäkin koittaa. Mutta katsotaan ensiksi tää, mikä tää sitten on. Ei, mutta sitä voidaan pyytetään sitten kysyä, mikä tää on sitten. Niin. Kato, kun siinä on meille sopivat paikaksi, niin päästään yhdessä paikaksi. Siinä on meille sopivat paikaksi. Tää joku saa tää rallisimulaattori. Ei se haittaa, mutta silti voisi olla molemmat yhdessä siihen. Siihen vaan rallisimulaattori, niin mennään yhdessä. Kysytään joku, joka tulee siihen sitten. En mä tiedä. Joo, hyvä. Joo, kysytään vaan. Kyllä siihen uskaltaa mennä. Korissa. No käydään sitä heittää kohta. Niin, mutta kysytään sitten tohon vielä. Ei vielä, mutta sitten jossain vaiheessa. Niin. Mennäänkö heittämään ensin korista ja sitten tullaan se jotain. Käydään heittää sitä korista. Paran tulos. Hei, täällä on jotain hevoitsiakin. Oi. Joo, noin lapsia. Liikkumavälineitä. Ei, zebra. Mä voin zebralla mennä. Mä otan ton. Toi tulee tuolta tulla, kato. Siinä on VT:lle tommonen poni, yksarvinen. Kyllä se kestää, ei paino siitä paljon. Niin. Me ei painota, kun ollaan köykäsiä. Ei mennyt yli 100 kiloa. Tarkittava on tuo alkupäin, tuo pääsisä, jossa ne on isoja polkuautoja. Meidän Helin kanssa etsiin se polkuautoa, niin oli kiva ajalla. Noniin. Täällä ei ole valoja, mutta ei se mitään. Ei se haittaa tahtia. 30 kappaletta. Ei, ja kattokaa mikä lukema. Kattokaa mikä lukema. Mulla on ennätykseni. Mikä lukema? 30. Ei voi olla todellista. Jee, voitto koti ja palalaikka soimaan. Aika tulos. Aletaan tanssiin ripas. Eikö sulla kelu puoletta ja koitetaanko uusinta erä? Mä vaihdetaan puolta. 20-28. Nyt voitin. Äi, paransin. Kuvaaja voitti nyt VT. Kato, VT:kin heitti 20. Jee. Yeah. No niin, siinä oli semmoinen. Nyt saa yläviin femmari. Tää on jännä. Nyt lähtee tämmönen 3210. 6D. Leffa lähtee pyöriin tästä kohta ja meillä on tämmöset lasit päässä. Mahtavaa. Kohta se täällä alkaa leffa, tai 6D-leffa alkaa, mitä on tunnelmat. Täällä mennään eikä muuta voida. Näinhän se on. No niin, se lähtee. VT meni tonne puolelle, istuu, laitettava. Sitten lähtee. No niin. Nyt pyöritään sitten. Katsotaan nyt sitten. Meitsi pyörii tässä laitteessa hyvästi. Ai, kun saadaan hyvää videomatskua. Kamera ei lennä tässä. Kyllä se hyvin pysyy kiinni. Ihan. Täällä sitä vaan mennään ja missä tää tehdään tunnelmia pyörinnästä. Voi siihen mennä, joo, mennään nyt kattoon. Joo.
Joo, mennään tuohon lohikäärmesysteemiin. Tää on yhteen valmis. Joo, ei, kun mä oon tuolla edessä, niin ota sä sieltä jostakin perältä. Tällaisen lohikäärmeen eteen pääsin tulemaan. Joo, katsotaan. Minkälaista videoa saadaan tästäkin aikaiseksi. Ja VT meni istuntoon taakse. Siellä on VT ja meikäläinen on tässä edessä. Tähän menee kovaa. Tää menee hyvin. Joo, se menee aika rujaa tääkin paukku sitten, kun kuvataan tästä pieni pätkä teille sitten. Luntrtinitinosaurus menee hyvin, se menee. Mitäs VT sanoi tosta äskeisestä? Tosta, mikä tommonen? Hurjaa kyytiä. Oli aika hurja kyytiä, saatiin hyvä video sieltä.